Mikä on universumin paras huvipuisto? Moi Jari, mun mielestä se on Galaksi. Mutta sehän on televisio-ohjelma. No mutta tänä kesänä se on myös huvipuisto. Galaksin omassa huvipuistossa ollaan lauantai- ja sunnuntai-aamuisin 9:00. Mukana myös kesäkorilla. Mitä tämä tarkoittaa? Hienot on systeemit. No morjens. Vaikka Kaapo on vasta 4-vuotias, riittää hänellä silti hirveästi töitä. Ensin Kaapo rakentaa tietä ja sen jälkeen hän vielä nikkaroi taloakin. Kaapon seikkailujen jälkeen pikkukakkosessa tavataan taas Eila.